Se on niin suuri juttu, että sä tarvit niinku vähintään skepaa, että sä pystyt skulaan rock'n'rolliin. Yeah. Katsoa, että päässäänkö tässä enää liikenteeseen, että takajarrut on jumittanut. Kautta aikaa niin syömisessä on ollut semmoinen, että ruokahan maistuu parhaalta, kun syö itse saat. Ihan oikein. 70-luvulla me Pietro Hietasen kanssa sekä Jani Uleniuksen kanssa suitimme uusrahvaanomaista mitariatsia. Minä sanoisin, että hyvä Eeva, että onhan sullakin ollut se Aatami tuossa pianon päällä. Niin, minä en halua sitä korostaa, että minä olen Keminmaasta, mutta se on paha. Kansalaiset, minä haluan näin turkulaisena presidenttinä sanoa, että Tämä on ihan surkeata politiikkaa. Meillä on hyytelöhallitus, ministerit hytisee ja tytisee. Niistä ei ole sanalla sanoen mehiä. Позвольте, товарищи, Украина, Едоводи, Москва, Подъездния, Тащета, Финляндия, Слушайте, кругбания на веки путешки мои. Буду se parikymmentä. Mikä mun tyttöystävä nyt on, että se on varmaan tää no ei se mervi enää kuitenkaan ole siitä. Mä oon ihan varma, että herra jumakka, että en mä sen lehmän kanssa enää lähtisi lypsylekään. Että... Nyt on käynyt kuulkaa niin ikävästi minulla yhtään ainutta vitsiä mukana, joten en kerro yhtään vitsiä. Nyt on Kemitoinen ystävät. Minä tiedän, että teitä on Suomessa paljon. Jättäkää omia näytteitänne meille, niin me pidetään pieni imitointikilpailu. Katsokaa tarkemmin flextv.fi. Menikö oikein? Ei, vaan flexv.com. Flexv.com. Oli nimittäin kaikki väärin. Flexv.com.